Moikka, mä oon Kerttu eli Matikka Pirkko. Mä oon yrittäjä ja autan ammattikorkeakouluun hakevia pärjäämään hienosti AMK-valintakokeen matemaattiset taidot -osiossa. Jos etit apua AMK-valintakokeen matemaattiset taidot -osioon, niin käy lataamassa mun ilmainen opas Miten valmistautua valintakokeeseen. Linkki löytyy tämän videon kommenteista. Se opas tulee sulle sähköpostiin ja saat sen saman sähköpostilistan kautta myös vanhoja pääsykoematikkatehtäviä ja lisätietoa Matikka Pirkon valmennuksesta. Mietitään tällä videolla, miten voisi päästä eroon sormilla laskemisesta. Milloin siitä kannattaa pyrkiä eroon ja milloin kannattaakin laskea vielä enemmän niitä laskuja sormilla. Tosiaan AMK-valintakokeen matemaattiset taidot -osiossa siellä lasketaan ilman laskinta. Niin se on ymmärrettävää, että sitten se nostaa pintaan tämmöistä pohdintaa, että kun mä aina lasken laskimella, niin miten mä nyt sitten pystyn laskemaan ilman laskintaa ja miten lasketaan paperilla ja kynällä ja entäs päässä laskeminen, että eihän mä lasken juuri mitään päässä, että jos mä yritän jotain laskea, niin joko mä lasken sormilla kömpelösti tai sitten mä otan sen laskimen. Se on ymmärrettävää, että tässä valintakokeen alla niin nousee tämmöinen tarve, että mun pitäisi vahvistaa mun omaa päässä laskutaitoa. Ja se usein sitten poikii myös tämän kysymyksen, että miten mä pääsen eroon sormilla laskemisesta. Jos mietit tätä, että miten sä pääsisit sormilla laskemisesta eroon tai sua häiritsee se, että sä lasket sormilla matikkaa, niin mulla on sulle kaksi kysymystä. Ja näiden avulla yritetään vähän selvittää, että mistä tässä on kyse, että onko se semmoinen juttu, mistä sun kannattaa hankkiutua eroon vai onko se semmoinen, mitä sun kannattaa tehdä vielä enemmän. Ensimmäinen kysymys on se, että millaisia laskuja sä lasket nyt sormilla? Ja toinen kysymys on se, että miksi sä haluat eroon sormilla laskemisesta? Eli ekana mietitään sitä, millaisia laskuja sä tällä hetkellä lasket sormilla. Ja tässä on nyt kaksi hyvin erilaista tapausta. Voi olla, että joku vastaisi tähän sillä, että mä lasken vaikka kertolaskuja aina sormilla, että jos on vaikka 6x7, niin mä rupean sormilla miettimään, että paljonko on 6x7. Tai sitten mä lasken jonkun muun tietynlaisen peruslaskun sormilla, että vaikka 32+17, niin mä otan siihen sormet avuksi. Ja jos on tämmöinen tilanne, että on joku tietty laskutyyppi, vaikka nuo kertolaskut, että niihin sä käytät sormia, niin silloin kannattaisi kyllä lähteä hankkiutumaan niistä sormista pikkusen ainakin eroon sillä, että opettelisit ulkoa 1-10 kertotaulut. No joku toinen, kun siltä kysytään, että millaisia laskuja sä lasket sormilla, niin se saattaisi sanoa, että no mä käytän käsiä ja sormia ihan kaikissa laskuissa, että ja sit kans kun mä puhun, niin silloinkin mä aina selitän käsillä hirveästi kaikkia asioita. Tää on nyt eri kategorian sormilla laskemista kuin tuo eka. Nimittäin on sellaisia ihmisiä, jotka hahmottaa maailmaa ja uusia asioita ja uutta tietoa käsien avulla. Eli joillain voi olla niin, että tämä sormilla laskeminen tulee siitä, että se on vaan se sinun oppimistyyli. Ja jos se on läsnä ihan kaikessa, että aina kun sä kerrot jotain tarinaa, niin sä elehdit paljon. Aina kun sä lasket matikan laskua, niin sulla on joku käsiviittoma siinä meneillään samalla. Silloin saattaa olla, että sulla on tämmöinen taktiili oppimistyyli, että sulle se käden kautta tuleva tieto on tärkeää, se on sulle kaikkein helpoin tapa laskea ja ymmärtää uusia asioita. Ja siinä tilanteessa sun ei tarvitse ruveta hankkiutumaan siitä sun omasta oppimistyylistä eroon. Eli tässä on nyt kaksi hyvin erilaista tapausta. Yksi laskee sormilla jotain tiettyjä laskuja, ja sitten taas toinen ylipäätänsä käyttää sormia tai käsiä ihan kaikissa tilanteissa, kun se kertoo asioita tai kun se yrittää ymmärtää uutta asiaa. Ja näissä tapauksissa tuo ensimmäinen tyyppi, sen kannattaa esimerkiksi opetella nuo kertolaskut ulkoa, ja sillä tavalla sitten ei tarvitse laskea sormilla, jos se ei halua laskea sormilla, jos se haluaa vaikka lisää nopeutta siihen laskemiseen. Ja sitten tämä jälkimmäinen tyyppi, joka vaan ylipäätänsä käyttää sormia ja käsiään asioiden ymmärtämiseen, niin ei sen tarvitse hankkiutua eroon siitä, mikä on sen oppimistyyli. Eli ensimmäinen kysymys, millaisia laskuja sä lasket sormilla? Ja sitten otetaan vielä toinen kysymys, miksi sä haluat eroon siitä sormilla laskemisesta?
Eli nyt on mietitty ekana, missä tilanteissa sä käytät sitä sormilla laskemista. Nyt ruvetaan miettimään, että miksi sä haluut eroon siitä sormilla laskemisesta. Ja jos katsotaan noita kahta äskeistä tapausta, että vaikka se eka tyyppi laski kertolaskuja sormilla, niin sillä voisi olla vaikka tommonen syy, että se on hidas tapa laskea se, että mä lasken sormien avulla. Että siinä menee ihan liian pitkään, jos mä mietin 6x7 sillai sormien avulla. Ja sitten taas jos miettii tota jälkimmäistä tyyppiä, niin voi olla, että sen syy, miksi se haluaa eroon sormilla laskemisesta, voi olla vaikka tämmönen ajatus, että aikuisten ei kuulu laskea sormilla. Että on jotenkin niinku väärä tapa tehdä tämä tehtävä, tai väärä tapa laskea. Ja nyt tuossa mä jo äsken vähän viittasinkin siihen, että toisilla se on vaan se tapa hahmottaa maailmaa. Ja jotkut on semmosia, että kun on joku uusi asia, vaikka pyyhekumi, niin sitten vasta kun ne ottaa sen käsiinsä ja pyörittelee sitä ja koskee siihen, niin ne ymmärtää, aa, tää on pyyhekumi, nyt mä ymmärrän, mistä tässä on kyse. Jotkut on tällaisia, että tarvitsee päästä koskemaan siihen esineeseen ja pyöritellä sitä käsissä, ja sillä tavalla on kaikkein luontevinta hankkia ja jäsenellä uutta tietoa. Me ollaan vähän erilaisia, ja voi olla, että just sinulla se sormilla laskeminen, se kumpuakin sieltä, että sä oot taktiilioppija, että se käden kautta tuleva tieto on sinulle kaikkein luontaisin tapa ymmärtää uusia juttuja. Eli osa meistä ei koskaan sillai ns. Kasva ulos siitä kehon kautta oppimisesta tai siitä, että asioiden ja esineiden näpertäminen on se helpoin tapa ymmärtää uusia asioita. Ja sitten taas, jos mietitään tätä toista tyyppiä, tätä kertolaskutyyppiä, että se taas laskee sormilla noita kertolaskuja, ja sen syy, miksi se haluaa eroon siitä sormilla laskemisesta, on se, että kertolaskuja on tosi hidasta laskea sormilla. Tälle tyypille taas suosittelen, että just opettelen ne kertotaulut ulkoa, kun sulla tulee toistoja niissä samoissa laskuissa, niin sillä tavalla sä saat nopeutta niihin kertolaskuihin, ja sä pääset eroon siitä sormilla laskemisesta. Ja siun kohdalla se kannattaakin pyrkiä siihen, että opettelisit ne ulkoa, mitä ikinä vaikka kertolaskuja sulla on, mitkä aina pitää sormilla tarkistaa, niin sä saisit sillä tavalla sitä nopeutta, mitä haluut. Mutta jos tää sormilla laskeminen on sulla vaan tämmönen yleinen tapa saada tehtävä maaliin, niin ei sun tarvitse siitä hankkiutua eroon. Et toisilla meistä se on se luontainen oppimistyyli ja siitä on ihan hyvä pitää kiinni. Eli jos sä pohdit kovin tätä, että miten sä pääsisit eroon sormilla laskemisesta, niin ennen kuin otat sen tavoitteeksi, niin varmistetaan vielä, että mistä siinä on kyse. Et jos siinä on se tilanne, että sä tarvit laskunopeutta vaikka kertolaskuihin, niin siihen ratkaisu on se, että tulee paljon toistoja just sellaisista laskuista, ja sitten tutun laskun sä saat laskettua nopeammin kuin jonkun vähän vieraamman. Ja sitten taas, jos tässä sormilla laskemisessa on kyse siitä, että sä jostain syystä ajattelet, että se siun tapa on väärä, niin hankkiudutaan mieluummin eroon siitä luulosta, että se olisi jotenkin väärin laskea sormilla, eikä siitä sun luontaisesta tavasta oppia käsillä näpertelemisen kautta. Itse asiassa mä väittäisin, että jos sä oot taktiilioppija, niin voisi olla jopa parempi, että sä hyödyntäisit vielä enemmänkin sitä sun tapaa. Eli sua saattaisi auttaa vaikka se, että kun sä lasket matikkaa, niin sä liikkuisit vielä vähän enemmän siinä samalla. Tai että sun matikan muistisäännöt olisi vaikka jotain liikeratoja. Myös aikuiset oppii sillä, että pyörittelee uusia esineitä hyppysissä, ja joskus just se uuden matikan pyöritteleminen näkyy siinä, että laskuja laskiessa käyttää sormia. Jos se on se siun tapa hahmottaa asioita, niin sun ei tarvitse hankkiutua eroon sun omasta oppimistyylistä. Eli jos sun tarvitsee opetella ulkoa kertotaulut vaikka valintakoetta varten, niin käy katsomassa tämän videon kuvauksesta mun ilmanen muistilista, semmoinen kertotaulut 1-10 kertauslärpäke. Voit käyttää sitä apuna, jos sun tarvitsee just noita kertolaskuja jumpata ja opetella ulkoa. Ja sitten taas, jos on se tilanne, että sä vaan oot taktiilioppija, että sä hahmotat asioita parhaiten, kun sä saat sen uuden esineen käteesi ja käytät sitä sun keinona myös oppia matikkaa,
niin jatka vaan samaa rataa. Sun ei tarvii hankkiutua eroon sun sormista eikä sormilla laskemisesta. Matikka Pirkko opettaa matikkaa netin kautta. Matikka Pirkon valintakoevalmennus auttaa sairaanhoitajaksi, sosionomiksi ja tradenomiksi hakevia pärjäämään hienosti AMK-valintakokeen matemaattiset taidot -osiossa ja päättelytehtävissä. Yksi muu viime kevään valmennettavista kirjoittaa näin. Tiesin, että matikan osio AMK-valintakokeessa olisi minulle haastavin, sillä matikka on kouluajoista asti ollut vaikeaa. Tuntui, että hukassa oli ihan kaikki asiat alakoulun matikasta lähtien, joten päätin lähteä Matikka Pirkon valmennukseen. Valmennuksen opetustyyli oli ihana. Matikka Pirkolla on selkeä ja rauhallinen, tosi perusteellinen tapa opettaa asioita. Laskut käydään videoilla läpi vaihe vaiheelta, jolloin pysyy koko ajan kärryillä. Jos joku asia ei millään auennut, se väännettiin vaikka rautalangasta, ja opettajalla oli tarjota aina lisää esimerkkejä ja erilaisia vaihtoehtoja ratkaista tehtävä. Pidin myös siitä, että valmennuksessa pystyi kysymään mistä vain tehtävistä ja palaamaan myös taaksepäin, jos oli tullut jotain niihin liittyviä kysymyksiä mieleen. Koin, että valmennuksesta oli minulle valtava hyöty. Omassa kokeessani sattui olemaan juuri sellaisia asioita, mitä valmennuksessakin, ja sain tehtyä 11 tehtävää 13 tehtävästä. Jäi niin hyvä fiilis. En varmasti olisi saanut noin paljon tehtyä ilman valmennusta. Suosittelen valmennusta ehdottomasti. Valmennus pitää sisällään ne oleellisimmat jutut kokeen kannalta ja se helpottaa harjoittelua. Myös motivaatio pysyy paremmin yllä ja tulee opiskeltua ja tehtyä tehtäviä, kun viikoittain tulee uusia tehtäviä. Matikka Pirkon valmennuksesta oli suuri apu. Jos haluat kuulla lisää Matikka Pirkon tulevista valmennuksista, niin liity mun sähköpostilistalle. Pääset sinne sähköpostilistalle esimerkiksi tilaamalla sen ilmaisen oppaan, jonka mainitsin tässä tämän videon alussa. Kun rullaat tämän videon kommentteihin, niin siellä on linkki oppaaseen. Tilaa se sulle sähköpostiin ja saat vähän kuvaa, että miten valintakokeen matikkaa kannattaa lähteä harjoittelemaan. Tämän videon kuvauksesta löytyy sit kans lisätietoa Matikka Pirkon valmennuksista. Ja sieltä voit tilata ton kertotaulut 1-10 muistilistan. Voit käyttää sitä apuna ja opetella ulkoa 1-10 kertotaulut. Kiitti, että katsoit tän ja nähdään seuraavalla videolla. Moikka!